Takasin takas, kun assit loppu! Kunhan nyt menee siikaa, että menee kaikki hyvin. No, ei toi kyllä hirveen hyvältäkään. Tosi vitusti vuorolla. Isääntä! Perimäinen kaatuu, niin sit kaatuu domino. Varsinkaan tahdissa! Aseen! Aseen! Aseen 2-3! Veräjää! Aina se jää. Mihin tuo alkupää? Mistä kyllä? En tiedä mihin ne menee. No niin, siihen lasta. Ota!